jees. Rata kun alkaa kuivua, niin löytyy noin nopeammat autotkin täältä. Niin. Joku Opelin romu on nyt takana. Yhtään kunnon kierrosta se on ajettu. Kadetissa on vähän Joo. tehoa. No on kato, kun siinä on laitettu tuo putkikin tuolle. Sehän häviää tonne heti niinku kiihytyksessä näkee. Kyllä. Kosteella radalla niin ei ollut silleen mitään hätää. Ei ihan älyttömästi ollut tulossa nopeampaa autoa ohitte, mutta nyt kun on nyt kun on pitoa, niin nyt kun on pitoa, niin se on. Kiihtyy ylämäkeen. Niin. Paljonkohan tossa on tehoa? En tiedä. Hyvin näyttää liikahtava. Se otti sen alkumutka ihan hitaasti, mutta sit lähti ylämäkeen vetämään. Ja niinku karkas siinä ylämäen keskellä. On jätkä löytänyt tähän ihan hyvät ajolinjat kyllä radalle. Tästä toi Matsang tuolta. Ei olla itse nopealkierroksella, mitä siitä pitäisi se kyllä erityisen kovaa näitä ajaa. Sekin häviää tuossa. Kun karkaa. Tää vauhti ihan erilaiset tässä mielessä. Niin. Paljon pahempaa. Ihan G-voimaa kun tähän mennään. Tää painaa tää kamerakin käsissä. Sen huomaa muutoksen edellisen. Perä ei karkaa enää kaasulamutkissa. Ei mitään toivoa. Silleen tuntuu, että renkais on kyllä silleen luottoa. Joo, ja tää käyttäytyy ihan eri tavalla kuin viime. Nyt tää on semmonen jämäkkä. Kyllä siitä pitää harrastus tehdä.